Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään te pääsette vähän kurkistamaan kulissien taakse ja näette oikein, mitä mä pakkaan meidän kaikille matkoille mukaan. Nimittäin me ollaan huomenna 24.2. lähdössä meidän isovanhemmille. Ja ajattelin nyt tänään tällä etukäteen jo pakata ja samalla ottaa teidät mukaan tähän meidän pakkaamiseen, koska mun lähtee tosiaan sinne isovanhemmille 3 hevosta mukaan, Vilma, Amelia ja Lumi, niin sit olisi tosi kiva päästä teet mukaan vähän katsomaan, miten mä oikein pakkaan, koska no tietysti se riippuu ihan täysin hevosista, miten mä pakkaan, koska aina kun tulee joku eri hevonen mukaan, mä pakkaan eri asioita, koska kaikki ei tosiaan tarvitse samoja asioita. Ja me tullaan sieltä 28. päivä, eli just se päivä ennen kuin koulut alkaa mulla. Eli hiihtoloma loppuu, eli me ollaan tässä sitten oikeastaan melkein puolet hiihtolomasta tuolla isovanhemmilla. Mut siellä on kyllä ihan hyvät mahdollisuudet ratsastaa ja harrastaa kanssa realistisesti, koska siellä on mulla semmonen talli yhteen puuliteriin rakennettuna. Ja tarhat pystyy rakentamaan tosi helposti, niin sieltä on sitten kanssa mahdollisesti tulossa jonkinnäköistä tallivlogia. Mutta mä oon tuonut tänne kameran tai puhelimen taakse tommosen ison kassillisen kaikkea tavaraa. Vaan sen takia, että mä oon kuvata tämän videon, niin sit kun mä oon kuvannut tämän videon, niin sit mä laitan ne niinku takaisin. Tai vien takaisin tonne meidän ns. Oikeeseen taloon. Ja mä oon nyt siis täällä sivurakennuksessa, koska täällä on tosi rauhallista kuvata. Harvoa, että täällä on tosi vähän luonnonvaloa. Koska tällä hetkellä tuolla on tosi pilvinen sää ja just äsken satoi tähän räntää ainakin. Ja voitais ihan ekana aloittaa siitä, että mitä ruokia on pakkaa mukaan, koska nyt kun Vilmakin on matkassa mukana, niin kaikki ruoat on tietysti vähän erilaisia. Mutta voitais nyt tästä mennä vaan pakkaamaan. Elikkä tosiaan tässä mä säilytän meidän ruokia tälleen talvella. Ja kävin tänään ostamassa heinää meidän lähikaupasta, niin kuin varmaan tosta ekasta tai tokasta klipistä jo näittekin. Ostin kanssa vähän jotain muuta juttuja. Mut siis, ihan ekana voitais ottaa tästä. No täällä on kaikkee niinku tämmösiä perusjuttuja, joita käytetään silleen päivittäin. Sitten täällä on ruokakuppeja ja mittoja ja kaikkea sellaista. Ja täällä on sitten jotain tämmösiä erikoisjuttuja, et ei semmosia ihan niinku joka päivän tarpeita. Voisin ottaa täällä ainakin 3 tämmöstä isoa juomakippoa. Ja sitten näitä, koska näihin saa laitettua tosi hyvin kaikkia ruokia. Sitten täällä on näitä, vaan yksi, mut siis mun täällä puhdistaa, koska niitä on tosi paljon tuolla likasena. Ja tietty pari kansia. Siitä voi ottaa tän verran ehkä. Ja sitten voitais ottaa tästä psylliumia. Se käytetään kyllä vaan päässä Dexterille ja Cashille, mutta käytän sitä nyt varmaan Tinolle ja ei Tinolle, vaan Vilmalle ja Lumellekin. Sitten vitamiinijauhetta, yrttijauhetta. Sitten voitais ottaa täältä tätä. Tämä on kyllä sikalopussa, mutta toistakaan ei ole enempää. Sitten mä otan tällaisen, tässä niinku sekoitussekelnamme ja vihannamme ja sitten tämmösiä jotain perusnamia. Siis ei tarvii. Tässä on tämmöset energianappuloita, mutta niitä mä en ehkä ota. Mä otan, tätä ei tarvii. Tän voisin ottaa lisäravinne myslin ihan Vilmalle. Kello vaan tarvitaan, mutta on sika lopussa, niin pitää laittaa tuot lisää. Suolaa. Mä en oo ihan varma riittääks toi. Pellettejä, jotka pitää sisään sitten ratsastuksen jälkeen, niin myös tulee kaura, pellava ja suolikin, mutta niitä joskus aina laitetaan kaikki muihin ruokkiin. Se väliin emmeruutta. Ja tuossa on tosiaan lisää pellettejä. Tuolla on meidän kaurat, niin mun pitää niistä laittaa johonkin kippoon vähän. Ja sitten tuolta mä täytän vielä parit kupit näitä muita ruokia.
kattoo kaikki ruuat. Mun pitää tosta vielä vähän laittaa heinää yhteen muovipussiin ja sitten laittaa sitä tunne. Mutta joo, seuraavaksi mulla on tossa tuon verran varusteita. Kaikkea, niin mun pitää sitten niitä alkaa kattoo läpi. Elikkä tässä on oikeastaan kaikki ne asiat, mitä mun pitää pakata. Elikkä täällä on tämmönen saarepatti, joka on siis mun tuntijavasille. Mä oon tämmönen pystys mukaan. Niin voisit ottaa sen. Sit on mulle tämmönen kriisloivi. Tää on vähän ylivalottunut nyt. Sitten tämmönen heijastin kriisloivi, koska mä sen luultavasti tuun katsotaan pimeällä. Niin pitää sitten näkyä. Sit on ilman tämmönen toinen puoli kriisi ja toinen puoli tettyyn. Loivi, niin ilmalle hirveästi loivi. Niin joo, sitten on ilmalle tuppaloivi. Kaksi tämmöstä kuivatusloimea, koska sitten joutuu sitten myös palataan lunta. Sitten on Amelialle tämmönen heijastin juttu, loivi, aijanna. Sitten on tää nolloimi, jonka me tehtiin viime videossa. Tää tulee siis minulle. Sitten heijastin rintarammi ja lumelle oma rintarammi. Tämmönen nahkainen. Voi sanoa, no, niin on pinkkinen rinnalla. Mitä mä käytän varmaan ilmalla. Sitten tota ketju, naru, ilmalle taas. Kaksi taippaa lumelle ja Amelialle. Sitten täällä on Amelian riimu ja riimunnaru. Ja sitten lumen riimu ja riimunnaru. Sitten on lumelle sen suitset. Tämmöset kuolaimet tuot, mitkä sille on, koska mä en näe sen kuolaimi kieltä. Sitten Amelialle sen normisuitset. Ja sitten Pilvalle nää sen sieltä pienet harjoittelisuitset. Niin ne tulee tietysti mukaan. Sitten Amelialle kriisloimi. Lumelle toppaloimi. Amelialle ja lumelle kaksi kerroksiset kriisloimet. Toinen puoli on mustaa, toinen puoli on torsten väri, mutta mä löydän mistään pinkkiä pleesiä lumelle, niin siinä on valkoinen. Sitten lumelle kaulakappale toppaloimeen. Tässä on Vilman riimu, se riimun alueen huoneeseen, niin pitää se tuoda. Sitten Vilmanen nää korvatuut, jotka myös tehtiin viime videossa. Sitten täällä on tämmönen sadesuoja. Sitten tota Amelialle toppaloimi. Sitten täällä on täällä toinen kaulakappale, jota laitaisi mukaan. Sitten tota tässä on Amelialle ja Amelialle ratsastusviitit, siis tässä on kriisloimi. Amelialle ratsastusviitit ei osaa sitä. Mut siis joo, niille molemmille ratsastusviitit ja Amelialle se kriisloimi. Sitten Amelialle sadeloimi. Ja siinä kaulakappale. Ja sitten lumella ei nyt ole sadeloimea. Mä otan sille varmaan vaikka tyyliin cashin sadeloimi, koska se on varmaan aika kokoinen. Niin tässä on nyt unnan sadeloimilta Vilmalle. Tää siellä jäisi, mä ajattelin, että mä käytän pelkästään tätä kaulakappaletta. Koska tää loimea sille kyllä aivan jäisi, koska unna on tosi paljon isompi. Mut siis lumella ei ole sadeloimea, koska mä en löytynyt mistään pinkkiä niinku veren kestävä kammasta. Ja sitten mä nyt vaan järjestelen nää kaikki tänne jotenkin. Tänne tulee sitten vielä heroset. Että noin varusteet tulee niinku pohjalle ja sitten tohon tulee noin heroset. Äsken mä laitoin tähän heinäpussin tällä jotenkin kiinni, koska täällä on heinät, niin mä haluan tälle vielä meidän autoa sitten huomenna. Ja tässä on tosiaan vähän tämmönen märkä pohja, koska se on ollut tuolla ulkona, niin se on nyt yön yli täällä kylppärissä kuivumassa, ettei se kaikki vedet ja roskat tuu tohon puulattialle. Ja mä oon nyt saanut tässä kaikki pakattua. Tonne tulee vielä hevoset, mä en tiedä miten ne mahtuu tonne, koska tossa on noin paljon noita loimia ja kaikkea. Nyt saattaa olla, että joudun laittaa vähän tohon niin kuin ikäkassiin, ei ikäkassiin vaan pirkakassiin. Ja sitten tulee kaikki ruuat. Ja joo, mä oon saanut nyt aika hyvin näitä pakattu, että se ei edes mennyt kauan. Että aika kauan kyllä meni tässä videon kuvaamisessa, mutta ei sinänsä tässä pakkaamisessa. Mut joo. Mä uskon, että mä oon saanut nyt ihan kaikki tarpeelliset, paitsi että vielä mun pitää laittaa toi cashin sadeloimi ja siihen kaulakappaleet tonne sitten lumea varten. Mutta mä sain nyt kyllä pakattua ihan hyvin. Sain kaikki mitä piti ja joo, mun mielestä tästä videosta tuli kans ihan kiva. Ja kiitos, jos oot kattonut tänne asti tai ylipäätään sitten koko videon. Ja pistä peukut pystyyn, jos tykkäsit videosta. Ja nähdään ensi viikon tai sitten seuraavan viikon videon parissa. Moikka!